Ei oo kyllä muita hyviä Twitch-striimaajia, paitsi mä legit. Chatti muuten, siis, kiitos Leva-klipit. Tää äijä. Niin mun piti kattoo, hyvät muistin, mun piti kattoo tää. Täällä oli joku Levan parhaat hetket vuodelta 2023. Pakko katsoa mun parhaat hetket, mutta siis chatti, kattokaa tätä äijää, tää vaan uppaa kaiken mun livestä heti. Kattokaa tätä äijää. 5 tuntia sitten, 12 tuntia sitten, 22 tuntia sitten, päivä sitten, 2 päivää, 2 päivää. Siis paljon tää äijä grindaa mun videoita. Mä en edes tiedä kuka tää on. Chatti, Levan parhaat palat. Chatti, onko mä ollut hauska? Onko mä ollut viime vuonna Lulve Moments? Mä laitan itteni ylös, koska mun webcam on aina yli ala. Eiku Venä, pitäis mun laittaa täällä mun webcam ei oo ikinä. Okei, chatti, nyt katsotaan mun parhaat hetket. With a classic! We start with a classic! Mä sanoisin, ennen kuin mä edes näen tämän klipin, mä muistan, tää Riz on 11 out of 10. Hedelmiä tai vihanneksia tai mitään tämmöstä näin. Ehkä joku porkkana. Porkkana ehkä. Chatti, katsokaa toi Virne, Venä. Kattokaa Karken ilmettä! Porkkana. Siinä kohtaa kun se kuulee sen porkkana, se tietää, että se pääsee ineen. Se kuulee porkkana, se tietää, kiitos että porkkana. Hölmöläistä. Se rupee vaan hymyilee mielessä ja tietää, mitä se tippuu. Chatti, koska Karkelle tehdään se Fortnite-tatska? Koska Karkelle tehdään Fortnite-tatska oikeesti? Mun porkkana jöpöttää. Silleen. Niinku, silleen. Tosi kasuaalisti heitti tuo. Ei näytä edes vaivaantuneelta. Chatti, on tässä niinku jöpöttää. Silleen. Niinku, silleen, mut ei nyt niinku Ees Roni ollut 16 näillä treffeillä vielä? Tykkään tosta avokadosta. Koitti change the subject salaa vaan. Kaveri koitti vaan change the subject yhtäkkiä. Siis onks tossa jotain Myönnä. Siis voiks paljon niinku tätä voi vetää ilman niinku... Vape FPS. No imasessa nyt. Mä oon nähnyt TikTokissa tai... Chatti, näettekö te kuin se esittää? Näettekö kuin se esittää, että se ei ois mukaan vapennut ikinä? Tää kirjaimellisesti on sun Sä feikkaat, Karke feikkaa. Nää. Ei riitä 10. Mitä? Okei, mä en oikeesti halua, että se tippuu. Mä en okei, vaan anna nyt se takaisin! Puhelin! Larke vai kiinni? Mä en oo kyllä Larkeko. Ei jummaa! Kiitos Karke Easter Egg. Kiitos Karke Easter Egg. Oi niin, mä en muistanut, että mä rikkoin ovenkin joskus. Kiitos oven rikkominen. Mä en saa mun jalkaa! Mä legit saa mun jalkaa pois tästä. Let me show you. Kato, Dudesonin Jukka näyttää miten keulitaan mönkijällä. Kattokaa tää, kun Dudesonin Jukka näyttää miten keulitaan mönkijällä. Ei, Jukka, en mä vittu jaksa jotenkin. Let me show you. Let me show you. Vittu ihan levyiksi. Kiitos Dudesonin Jukka. Chatti, miksi tuolla toisella äijällä on aina sama reaktio kuin mulla legit? Mitä? Tuo ammutaanko meidän naapuriin tuo? Onko blokkisodat? Kiitos naapuri. Tuo paukkuu ihan... Oh my god, tää oli pelastettavissa. Oh my god, mitä mä chatti tein? Kattokaa. Mä laitoin Jag är sorry for that. Ja tää sanoi, että saat anteeksi, mutta toi oli L. Reese. Tää antoi anteeksi. Sitten sen jälkeen mä linkkasin tälle. Ei mä muistan tää. Mitä mä linkkasin tälle? People will die. Starting tonight. I'm a man of my world. Chatti, voiks tätä pelata?
Voiks tätä enää pelastaa? Sätti, mä osaan jokerin varmasti paremmin nyt. Mä en oo tehnyt jokeria pitkään aikaa. Okei, Sätti, jokeritesti. Mä menen mun jokerimoodiin nyt. Starting tonight, people will die. I'm a man of my words. Venä, mikä se toinen on? Venä. My father was a drunk and a fiend. And one night, he goes off the handle little bit crazier than usual. He goes to the kitchen, grabs a knife, walks towards me. He says, "Why so serious, son? Why so serious, son? Let's put a smile on that face." Sätti, kuin hyvä jokeri mä oon, myönnä. Myönnä, kuin hyvä jokeri mä oon. Sitten onko mennä mikä muu? Beini. You merely adopted the darkness. I was born in it, raised by it, molded by it. I was a grown man when I first time saw the light. Myönnä, kuin hullu mä oon. Myönnä. Mut voitais legit kästää jokeriksi. Tai beiniksi. Mut legit vois kästää melkein jokeriksi tai beiniksi. Mun ääninäyttely on niin tyhmän tasosta. Mä legit oon Suomen yksi top ääninäyttelijöistä. Voiks tätä enää pelastaa? Joo. Säti, tää on editoitu. Tää on editoitu. Okei, Aha. panittelit tänään. Rambo ainoa kannos, se on keukko, siellä on rangos. Miettikää, kun tän näköinen jätkä tulee. Chatti, onko cheffi outfitti? Onko cheffi outfitti? Onko cheffi outfitti? Tää hattu natsaa kyllä jotenkin pitusti. Ei, miten toi ei oo cheffi Täällä on outfitti? siis miten täällä on näin kylmä? Ja mä en tiedä, joku vitun hullu kiipee meidän katolla yöllä, mä vannon. Karke. Kiitos sikari. Karke hiipii vaan katolla. Ajatella, kun karke hiipii vaan katolla. Kaikki nämä huoneet näytti ihan tyhjiltä. Kiitos pelästyminen. Hyi! Mitä, Mä olin venyttelees tossa! mitä katot? Mun parhaita klippejä. Okei, chatti. Noniin. Mikä? Vastatkaa rehellisesti. Ylhäällä on 1, alhaalla on 2. Save an unknown child or play GTA 6 early? Save unknown child. 2. Mikä siinä on, kun ollaan niin suvaitsevaisia, mut sit kun mä menen naisten saunaan, niin vitu kaikki märisee. Mikä vitu klippi? Mä en muista, että mä olisin ikinä sanonut noin. 2. Mä en oo Setti sanonut noin. Mikä siinä on, kun ollaan niin suvaitsevaisia, mut sit kun mä menen naisten saunaan, niin vitu kaikki märisee. Setti, mä sensuroin onnestaan. Onko hissi? Hissi! Kiitos Jumalalle, täällä on hissi. Kiitos Jeesukselle, täällä on hissi. Mulla olisi rasahtanut viime... Kiitos hissi. Mä lupasin Karkeen, että mä maksan mun velat enkä käytä rahaa mikä tyhjä. Siis Setti muuten Venä, kattokaa tää. Kun mä olin vessassa, mä ehdin kattoo 2 TikTokia. Mulla tuli yksi parhaimmista TikTokeista, mitä mä oon hetkeen nähnyt. Siis kattokaapa tää. En ollut alasti tossa. Tää tuli mulla vessassa, chatti. Kui hullu tää on? We are going to drown. Don't you care if we drown? Jesus responded, "Why are you afraid? You have so little faith." Then he got up and rebuked the wind and waves, saying, Kui hullu. "Silence." Silence! Suddenly the wind stopped, and there was a great calm. Then he asked them, "Where is your faith?" Where's The your disciples were terrified and amazed. "Who is this man?" they asked each other.
When he gives a command, even the wind and waves obey him. Jumma! Onni Sanne! Chatti, miksi mulla tulee TikTokissa pelkästään Jeesus-edittäjä oikeesti? Kuin tyhmäks tääkin droppi menee? Animazed. Who is this man? They asked each other. Kuin editti tää oikeesti? Even the wind and waves obey him. Kiitos Jesse. Kui Jesse leki tuo. Ai niin, tää mun piti katsoa tääkin. Ei kun mä katon nyt nää mun omat klipit loppuun. No? Chatti, miksi mä ostin 100 oikeesti FIFA-pointteja taas? Chatti, muistatte sitä, kun mä käytin jo 350 Fifaa, niin mä en edes pelannut sitä yhtä. Mä vaan kirjaimesti avasin päkkejä. Miksi mä Chatti taas ostin 100 FIFA-pointteja oikeesti? Sua ei varmaan haittaa. Niin. Sua ei varmaan haittaa. Ei tapaa. Ei oo mun, niin sä voit heittää, ei mua kiinnostaa, jos sä heität sen. Joink! Hei! Se oli... Niin se ei ollut sun vape. Niin eihän se varmaan sua haittaa. No ei ollut mun vape, mutta niinku, mitä jos niinku vaikka joku Ile olisi Chatti, mun louki on niin ikävä viro. Mun louki on niin ikävä viro. siitä. No niin, tileihin. Tässä on mun profiilikuvat. Tässä on mun ensimmäinen kuva. Tässä on toinen. Tässä kolmas. Chatti, miksi mulla ei ole tota skeittikuvaa enää tollessa? Tässä 4. Kerro yksikin hyvä syy, miksi et sais bännejä. No. Kiitos ovella käyvät. Chatti, pitää mun soittaa poliisit taas. Tää kääntää kamera. Kilpikossi tohon noin. Ihan kiva. Kiitos Viro, chatti. Kiitos Viro. Kilpikossi Kiitos Viro Era. Sakun lavaa. tohon noin. Ihan kiva. Ja juomat valmiina. Sulla on aika makeita tatuointeja tohon noin. Haluatko niinku esitellä noin kaikki? Sama Tää paikka. kaveri ei oo käynyt salilla kertaakaan virassa. Pitäisikö sun pelaa kasinoa joskus livessä? No ei pitää. Kiitos Karge Röökaa sisällä. Mitä Karge Mitä sä Karge teet? Miksi Viron meemitalo kuopattiin? Tuli ikävä Suomeen. Mitä vittua? Vuodessa voi polttaa. Et polta täällä röökiä. Mitä vittua mä katon? Et polta täällä. Mitä mä katon vittu oikeesti? Se vaan Oi niin, tää on niin hyvä klippi, tää on niin hyvä klippi. Vuodessa. Yhden voi. Yhden. Kuuluvaan Karge huoneesta asti huuto. Missä oot Leva? Simmat siivet, ensipurasu. Lightberg, no reaction. Tuna on tulisia. Hyi tuna on tulisia. Okei. Hyi tuna on tulisia. Kiitos Siipi. Lightberg, no reaction. Lightberg, no Kiitos reaction. Siipi, mitäs tässä nyt vielä on? Ne on otettu kaikki mun videoista melkein oikeesti. Mä pakko ottaa headsetti pois. Okei, mulla on niin L-klippejä. Okei, katsotaan.